Nyt opettajalla on PowerPoint-tiedosto, jota hän käyttää opetuksessa. Hän haluaa, että oppilas käyttää sitä tunnin aikana ja tekee omia muistiinpanoja. Tätä PowerPointia voi jakaa tällä tavalla. Opettaja on luonut tässä kansion. Ja tänne kansioon hän on sijoittanut tämän PowerPoint-tiedoston. Menemme takaisin tiedostoon, ja jos opettaja tulee käyttämään useampia tiedostoja, on parempi, että hän jakaa kokonaisen kansion. Ja jaetaan kansio tällä tavalla. Kutsutaan henkilöitä, ja tähän voidaan lisätä ryhmiä tai yksittäisiä käyttäjiä. Ja tässä on tärkeää, että annetaan käyttäjien ainoastaan tarkastella. Muussa tapauksessa käyttäjä voi vaikka tyhjentää koko tiedoston kaikista sivuista. Jos valitaan tarkastella, oppilaan pitää ladata kopio omalle koneelle ja jatkaa muokkaamista siinä. Nyt tämä kansio on jaettu oppilaalle 10. Oppilas 10 on saanut tämän jaetun kansion ja hän siirtyy nyt sinne. Tässä on tiedosto. Hän voi avata klikkaamalla ja voi selata sitä tässä. Sen jälkeen tämä voi ladata koneelle ja avataan PowerPoint-ohjelmassa. Tämän jälkeen tähän voi lisätä omia muistiinpanoja. Ja muistiinpanot löytyvät täältä alhaalta. Tätä PowerPoint-tiedostoa voi myös tulostaa, ja tällöin voi valita, että tulostetaan myös omat muistiinpanot. Voit myös avata OneDriven selaimessa, valitse lataa, ja avaa oma kopio tästä PowerPointista täällä. Valitse muokkaa esitystä ja lisää muistiinpanot täällä. Kun kurssi on päättynyt, valitsen taas jakosivun ja valitsen lopeta jakaminen. Tämän jälkeen oppilas ei enää pääse tähän kansioon tai tiedostoon.